Oikein lämpimästi tervetuloa Avaimet mielen hyvinvointiin webinaariin. Nyt on kello sen verran, että me päästään aloittamaan. Nimittäin on tulossa niin huikeita asiaa. Me tullaan juttelemaan selviytymiskeinoista lapsettomuuskriisissä. Ja mä oon niin todella innoissa tästä webinaarista ja koko tästä meidän verkkovalmennuksesta, mistä me tullaan tänään juttelemaan. Nimittäin vitsi, kun mulla itsellä olisi ollut nämä työkalut käytössä silloin, kun mä oon painunut näiden tahattoman lapsettomuuteen liittyvien vaikeimpien hetkien, vaikeimpien tunteiden kanssa, niin mä olisin päässyt niin paljon helpommalla. Mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Nimittäin tänään me tullaan juttelemaan niin kuin tosi tärkeistä asioista. Tämä on tarkoitettu kaikille tahatonta lapsettomuutta kokeneille. Ei ole väliä, onko se tällä hetkellä juuri esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, että sulla olisi raskaustoive tai olet lapsettomuushoidoissa tai koet jotain muulla tavalla lapsettomuutta, tai että onko sun kokemuksista jo vuosia aikaa, että jokainen meistä on yhtä tärkeitä ja nämä samat keinot toimii kaikkiin eri tilanteisiin. Ja tämän webinaarin aikana sä tulet kuuntelemaan tärkeitä apukeinoja tosiaan siihen mielen hyvinvointiin lapsettomuuskriisissä. Ja me jutellaan muun muassa 3 tärkeästä tunnetaidosta lapsettomuuteen liittyen. Ja puhutaan myös siitä meidän, mistä vähän vinkkasinkin tässä jo, niin aivan uudesta verkkovalmennuksesta, mikä liittyy nimenomaan tahatonta lapsettomuutta kokeneiden mielen hyvinvoinnin tukemiseen. Mun nimi on Vahluoda Jaana ja mä tulen toimimaan tässä webinaarin aikana juonteena ja hostina ja tarjoamassa ehkä tällaista niin kuin kokemusasiantuntijuutta ja vertaistukea. Ja sitten tietenkin mulla on täällä aivan mieletön tietopakkaus Mirka Paavilainen linjoilla myös, jolla on yli 15 vuoden kokemus toimimisesta lapsettomien parissa ja psykologina ja psykoterapeuttina, joten pidemmittä puheitta mä sanon, että Mirka, tervetuloa ja lava on sun, joten ei muuta kuin esittele sä itsestä tarkemmin, mutta se mun piti vielä sanoa tähän loppuun, että omasta itsestäni, että mä oon tosiaan, ehkä oot kuullut mun ääntä aikaisemmin Kierron verran toivoa podcastissa, että on nimenomaan omien kokemuksien lisäksi tehnyt lähes 100 jaksoa vertaistueksi tahattomuudesta kertova podcastia nimeltä Kierron verran toivoa. Ja totta kai sitten itselläni myös tämä lapsettomuuskokemus taustalla on. Mutta Mirka, ole hyvä. Kiitos Jaana ja munkin puolesta ihan tosi paljon tervetuloa kaikille tähän webinaariin. Ihan mahtavaa, että me vihdosta viimein päästiin tämä aloittamaan. Meidän aloitus vähän venytään koko meidän yhteistyön sen takia, että mä joudun jalkaleikkaukseen. Mä oon ollut viimeiset 5 viikkoa kotona sillä että mä en ole juurikaan käynyt ulkona. Mä oon klenkannut täällä kipsin kanssa, mutta me ollaan onneksi saatu kuitenkin tätä meidän projektia eteenpäin, niin päästiin nyt tänään aloittamaan ja tapaamaan teitä kaikkia. Että vaikka nyt en näe kuvaa, mutta mun mielestä on niin kuin erityisen ihanaa tänään, että tiedän, että siellä on kymmeniä ihmisiä, koska mä olen ollut täällä yksin. Mutta tosiaan mä olen siis niin, että olen ollut yksin kotona Tampereella, mä asun Tampereella ja täällä mä oon työskennellyt lapsettomuuden parissa tosiaan 15 vuoden ajan ö, ja sitä ennen psykologina muuten aikuisten ja nuorten parissa. Ja se, miten mä nyt sitten päädyin tähän lapsettomuusteemaan, niin se oli tietysti omien kokemusten kautta. Eli mä oon mun puolison kanssa nuorena kärsinyt lapsettomuudesta ja sitten käynyt jonkun aikaa tuloksettomia hoitoja. Ja sitten me ollaan saatu lapsia adoption kautta lopulta, mutta sitten niiden adoptioiden välissä mä totesin, että kylläpä se on kiinnostava tämä teema, tämä lapsettomuus silleen niin kuin ihan psykologinakin, koska mä olin itse ollut lapsettomuusaikana no, jotenkin niin vaikeiden tunteiden pyörteessä, että eihän siitä psykologiudesta ollut kauheasti mitään hyötyä, ja sitten ehkä niin kuin jälkikäteen, kun se pahin kriisi oli asettunut ja mä olin saanut sen lapsen, niin sitten jotenkin mä aloin selvittämään, että mitä ihmettä tässä oikein tapahtui. Ja sitten pääsin lapsettomuusklinikalle töihin ja sitten yrittäjäksi, että joitain muitakin töitä on tehnyt, mutta että lapsettomuus on aina ollut se, niin kuin se mun ehkä päätoimenkuva, että on pitänyt yksilövastaanottoa ja pariskuntia tavannut ja luentoja ja kirjoittanut ja muuta.
Ja sitten ehkä kun mä aloitin sen somekanavan Instagramin, niin sitä kautta ehkä mulle selvisi, että jotenkin, että miten paljon on kuitenkin ihmisiä, joilla ei sit edelleenkään kuitenkaan, vaikka niin kuin mun kokemuksista oli kulunut vuosia, niin ei kuitenkaan edelleenkään ole sit niin kuin hirveästi enempää tietoa siitä, että jotenkin, että miten itseä voisi auttaa, että kun hommat kuitenkin niin paljon pohjautuu lääketieteeseen. Ja sitten toki myöskin se, että koska niin kuin julkisilla varoilla psyykkistä tukea ei kauheasti tarjota, niin sitten se, että monet ihmiset kuitenkin niin kuin olisi toivonut työkaluja, mutta sitten, että se joko täytyy hankkia itse omalla rahalla tai sitten yrittää jotenkin jostakin sitä haalia, niin sitten mä jotenkin ajattelin, että olisi kiva, että olisi joku tällainen muu formaatti, missä voisi isommalle joukolle ihmisiä yhtä aikaa jakaa näitä ajatuksia ja sitten ehkä jotenkin niitä semmoisia keinoja, mitä nyt olen ehkä hyödyllisimmäksi kokenut tässä mun asiakastyössä ja muussa. Ja, ja sitten joo, että se voisi tehdä jotenkin silleen niin kuin kompaktisti silleen, että mahdollisimman monella olisi mahdollisuus näitä saada. Mutta sittenhän se oli tietysti hidasta se tekeminen, mutta sitten onneksi löytyy Jaana, joka oli miettinyt ihan samoja asioita. Niin nyt ollaanko nyt vuoden ajan tätä yhdessä pähkäilty. No, mä voisin melkein sanoa, että vuoden ajan me ollaan tätä niin kuin työstetty ja tosiaan tämä pikku jalkaoperaatio tuli tähän vielä just ennen finaalia, mutta mä jotenkin sain, niin kuin mä tiesin, että mä olin haastellut sua Mirka mun podcastiin aikaisemmin ja sulla oli jotenkin semmoisia niin tosi sellaisia hyviä ajatuksia ja niin kuin se tuntui siltä, että kun mä haastattelin sua, niin mun teki mieli jokaiseen kohtaan sanoa, että aivan, just tolta multa tuntuu. Ja mä oon käynyt läpi nuo samat jutut ja että miten sä voit puhua suoraan mulle, vaikka me tavataan ekan kerran. Ja mä muistan, että silloin oli sitä korona-aikaa ja mietittiin hiukan, siinä juteltiin, että kun lähdettiin pois sieltä haastattelusta, että sulla on ollut vähän mielessä, että miten niin kuin, ihmisiä voisi auttaa niin kuin enemmän kuin se, että tavataan yhtä ihmistä kerrallaan, että kun on tosi hyviä työkaluja, mutta harvalla niitä on niin kuin käytössä ja taas sitten tämmöistä mielen hyvinvoinnin apua on, niin kuin itselläni on kokemukset julkiselta puolelta hoidoista ja siellä ollaan niin kuin aika nopea syklisiä, että se on käytännössä, kun keskellä lapsettomuushoitajakin on, niin se on ultra sisään, ultra ulos ja 2 minuuttia ja ovesta ulos, että kerran mun koko hoitotaipaleen aikana mulle on sanottu, että meillä ei ole aikaa kysellä täällä mitään kuulumisia, että sano sitten, että jos tulee kisaväsymys. Ja se oli niinku tavallaan se isoin asia, mitä niinku mielen hyvinvointiin liittyen koko matkalla on sanottu, niin jotenkin mä niinku koin, että mä olin niinku tosi yksin niiden mun tosi hankalien tunteiden kanssa ja mua hävetti ne mun vaikeat tunteet ja että miten musta on tullut tämmöinen ihminen, että mä oon kateellinen ja katkera ja mä en halua nähdä ketään enkä niin kuin mennä mihinkään, koska enkä avata somea, koska kaikki joka puolella on raskaana, paitsi minä. Enkä edes jutella kenenkään ystävien kanssa, koska sitten niin kuin he kaikki eli sitä, missä mä en ollut. Niin voi että, kun mulla olisi ollut nämä tiedot, mitä mä tiedän, että tässä kurssilla tänäänkin tullaan juttelemaan, että mä olisin niin kuin ollut paljon lempeämpi itseäni kohtaan. Ja jotenkin se, että meillä on myös IVF-hoidot taustalla ja sitä semmoista niin kuin monta murhetta siinä matkalla kaiken maailman kohdun ulkoisista raskauksista alkaen, niin jotenkin siitä olisi niin kuin päässyt niin paljon helpommalle. Ja sitten kun mä oon tosiaan lähes 100 jaksoa haastellut sinne podcastiin, niin sama teema nousee koko ajan, että ei ole mitään tukea siihen mielen hyvinvointiin. Ja sitten kerran mä olin suihkussa, mä muistan sen hetken vieläkin, kun mulle tuli yhtäkkiä, että tässä se on, että jos ei kerran sitä tukea ole saatavilla, niin mä tiedän, että on ihmisiä, jotka sitä tarvitsis, ja mä tiesin, Mirka, että sulle on tietotaito on niin mieletön tietopankki, ja mä osaan sitten taas ehkä enemmän tehdä tätä kätten työtä, tavallaan tätä teknistä puolta ja muuta, niin mä että tässä se on, ja seuraavana päivänä saman tien laitoin Mirkalle viestiä, että tässä se on, että ootko mukana ja lähdetäänkö jakamaan tätä tietotaitoa mahdollisimman monelle, ja tässä sitä ollaan. Mutta hyppäänkö mä Mirka seuraavan slaidin, mitä oot mieltä? Joo, hyppää vaan. Joo, niin mennään heti asiaan. Yes. Eli tässä nyt alkuun puhutaan tunnetaidoista jonkun aikaa. Mä käyn ehkä vähän silleen läpi, että mikä mun fiilis tällä viikolla on siitä, että mitkä nyt voisi olla sille mun top 5 ehkä sellaisia
tunnetaitoja, mitä lapsettomuuteen liittyen ihmisillä olisi ehkä hyvä olla, mistä olisi ehkä eniten hyötyä. Nämä on varmaan vähän sellaisia, että nämä vaihtelee mulla fiiliksen mukaan, että mitä kaikkea sen top 5 kuuluu, mutta nämä mulle nyt tuli tälläkin hetkellä ensimmäisenä ehkä mieleen. Ja mä alleviivaan, että nämä ei ole mitkään semmoisia taitoja, että ihminen niissä nyt sitten joko osaisi niin kuin täydellisesti ja aina tai ei ollenkaan, vaan että nämä on totta kai sellaisia, että kaikki näiden kanssa kamppailee enemmän tai vähemmän. Mutta että nämä on varmaan kaikki sellaisia, että ei mulla esimerkiksi silloin kun mä oon käynyt lapsettomuushoidoissa ja mä olin silloin varmaan valmistunut psykologiksi, niin ei näistä tällaisista näkökulmista ollut puhuttu oikeastaan varmaan tuon taivaallista. Että mä oon käynyt aika semmoisen kliinisen psykologin koulutuksen, missä jotenkin eniten ehkä korostettiin sitä, että jotenkin, että ihminen ahdistuu tai masentuu, jos on paljon stressiä tai jotain riskitekijöitä ja nyt sitten vaan kytätkää itteen, että te vaan ahdistu tai masennu. Niin siltä pohjalta ei ihan hirveän hyvin tosiaan, en ihan hirveän hyvin pärjännyt itsekään sen lapsettomuuskriisin kanssa. Mutta nyt sitten onneksi vuosia myöhemmin niin psykologiatiede on kehittynyt ja sitten osataan ehkä vähän paremmin myöskin soveltaa joitain sellaisia asioita, mitä jo aikaisemmin ehkä on tiedetty, mutta että ei oikein osattu soveltaa niin jo, että tämä voisi tosiaan auttaa myöskin lapsettomuuskriisissä olevia. Ensimmäinen taito on sallivuus tunteita kohtaan, mikä nyt sinänsä voi kuulostaa ehkä monelle aika tutulta, että sanotaan, että, että kaikki tunteet ovat sallittuja, mutta sitten aika usein käy kuitenkin sillä tavalla, että kun ihminen kohtaa lapsettomuuden, niin käy niin, että tietyt tunteet tulee pintaan tosi paljon voimakkaampina kuin koskaan aikaisemmin, tai sitten kokee jotain sellaisia tunteita usein, mistä on ajatellut, että jotenkin että se ei ehkä kuulu itselle. Kerron tuossa myöhemmin tarkemmin, niin sit sen takia jotenkin että se ei välttämättä ole ollenkaan niin helppoa sit lapsettomuuden myötä, vaan jotenkin niin kuin sallia sitä, että saisi tuntea mitä vaan. Mutta sitten käytännössä, että jos tunteita ei sallita, niin sitten se on vähän kuitenkin semmoista taistelua tuulimyllyjä vastaan. Ne on vähän semmoisia taisteluita, että niitä ehkä tuppaa sitten niinku häviämään aika nopeasti. Ja sitten kun muutenkin elämässä on yleensä paljon kuormitusta lapsettomuuden myötä, niin sitten se taistelu niitä tuulimyllyjä vastaan totta kai vie aika usein kuitenkin sit niinku lisää energiaa. Ja että mun työssä mä oon jotenkin aika usein miettinyt sellaista, että mun yksi tehtävä ehkä lapsettomuuspsykologina on ollut semmoinen jotenkin sen hahmottaminen, että mistä voidaan säästää energiaa, koska lapsettomuus on niin kuormittavaa. Niin tämä on ehkä yksi sellainen, että semmoinen mielenprosessi, että mistä voidaan pyrkiä säästämään, että sitä energiaa ei menisi määräänsä enempää sit sellaiseen prosessiin, mihin sitä nyt välttämättä ei tarvitsisi mennä. Eli koska siis niin kuin perussääntö on se, että me ei voida valita, mitä tunteita meissä aktivoituu. Et tyyliin, mä ajattelin, että mulle varmaan ehkä kateus on ollut sellainen lapsettomuuden myötä herkästi aktivoitunut tunne, että mitä mä en millään olisi halunnut, ja mä en ehkä ollut sitä hirveästi sitä ennen koskaan niin usein tai niin voimakkaana kokenut, ja sitten mä jotenkin ajattelin, että mä en vaan yksinkertaisesti halua tätä tunnetta, mikä nyt tietenkään ei sitten niinku johtanut siihen, että sitä tunnetta ei olisi tullut, vaan se johti kaikenlaisiin muihin negatiivisiin juttuihin, mutta se, että niin, en mä siihen mitenkään voinut vaikuttaa, että aktivoituuko se tunne itsessään jossakin tilanteessa vai ei. Mutta se on niinku ehkä tässä yhteydessä tärkeää muistaa, mikä saattaa jotenkin lisätä sitä sallivuutta tunteita kohtaan, on se, että tunteet, mitä me herää, niin ne ei oikeasti kerro niin paljon meistä persoonina, mitä me aika usein ajatellaan. Esimerkiksi se, että mä olin tekemisissä lapsettomuusaikana mun ystävien kanssa ja sitten mä tunsin kateutta, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että no niin, että nyt mä oon muuttunut kateelliseksi ja hirveäksi ämmäksi. Ja sitten, että tästä seuraa se, sitten tekee nopeita johtopäätöksiä, että tästä varmaan seuraa se, että sitten mä katkeroidun ja jotenkin mun loppuelämä tulee olemaan ihan kauheata ja kukaan ei enää halua olla mun kanssa. Vaan että se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että tässä hetkessä mä tunnen kateutta, koska mun yksi tämmöinen tosi tärkeä tarve ei ole täyttynyt.
Me herkästi tehdään niiden tunteiden pohjalta, niihin liitetään persoonallisuuden piirteitä, mitä niihin oikeasti ei liity. Sitten toinen, mitä mä oon huomannut, on se, että ihmiset ehkä niin kuin lapsettomuuteen liittyen ja etenkin lapsettomuushoitoihin liittyen pyrkii jotenkin ennustaan tulevaisuutta sillä lailla, että jos jotakin tunnetta ei ole, niin sitä ajattelee, että ei vaikka voi jatkaa hoitoja, että jos ei tunnu tietynlaiselta. Että ei voi jatkaa hoitoja, jos ei löydä itsestään sellaista toiveikkuutta tai optimismia tai jotain semmoista niin kuin hyvää vibaa, kun ajatellaan, että joku semmoinen niin kuin tosi suuri toiveikkuus siellä pitäisi olla, että jotenkin, että itsensä pitäisi jotenkin pystyä manifestoimaan sellaiseen tilaan, että jotenkin, että on niin tosi jotenkin psyykkisesti hyvä moodi, että sitten jotenkin saa vasta sen, mitä niin kuin ehdottomasti haluaisi. Mutta että oikeastihan niin kuin, ei mikään yksittäinen tunne, mikä meissä on aktiivisena, niin ei se mitenkään ennusta sitä, että mitä meille tulevaisuudessa käy. Joten sitten mä oon päätynyt siihen, että mä oon käynyt tätä keskustelua aika paljon asiakkaiden kanssa, että kyllä niin kun, että jos hoitaja on järkeä jatkaa niin kuin monestakin näkökulmasta, niin ei se hoitojen jatkaminen tai lapsen yrittämisen jatkaminen edellytä sitä, että täytyisi olla joku tietty jotenkin tosi toiveikas tai jotenkin tosi tietynlainen joku muu olotila päällä, vaan että no nyt tällä hetkellä ei ole sellaisia tunteita, mutta että jos muuten kokee jaksavansa jatkaa, niin sen pitäisi ehkä olla riittävää. Ja sitten niinku, että se, mikä ehkä voisi myöskin niinku helpottaa siihen, että jotenkin, että ne tunteet sais vaan olla, olisi ehkä se, että just niin kuin sä Jaana sanoit, että sullakin oli vissiin tämä kateusajatus, että jotenkin, että sä et halua olla niin kuin, että miksi sä oot yhtäkkiä niin suurten tunteiden vallassa ja jotenkin sellainen ja tällainen tyyppi, niin tunteet ensisijaisesti tarjoaa meille tietoa itsestämme ja ympäröivästä maailmasta ja tunteet kertoo ensisijaisesti meidän tarpeista. Ja ennen kaikkea siitä, että minkälaiset tarpeet meillä ei ole täyttynyt. Niin jos nyt ajatellaan, että ihmisellä on niin valtavan suuri tarve, kun saada oma lapsi ja se tarve ei ole täyttynyt, niin kyllä sitä aika silleen voidaan vetää semmoinen aika looginen nuoli. Että se tarkoittaa sitä, että kun se täyttymätön tarve on niin iso, niin siitä seuraa isoja tunteita. Ja että ihmisen mieli yksinkertaisesti vaan toimii tällä tavalla. Joten että sen sijasta, että ihminen ajattelisi jotenkin sille, että mulla ei saa olla näitä tunteita, niin olisi ehkä hyvä miettiä ennemminkin niin, että okei, että mulla on näin voimakkaita tunteita, ei sen takia, että mä oon jotenkin huono ihminen tai jotenkin muuten negatiivinen ihminen, vaan että se tarkoittaa sitä, että niin kuin tarpeet ei täyty. Mutta se, mihin niin kuin voi vaikuttaa, on ehkä kuitenkin enemmän se, että miten osin siihen, että kun niitä tunteita aktivoituu, niin miten voimakkaita ne on silleen niin kuin sen tunteen elinkaaren aikana. Jos ajatellaan, että tunteella on alku ja keskikohta ja loppu, niin kyllähän sitä jonkun verran pystyy säätelemään, että miten se kaari menee. Ja sitten pystyy säätelemään myös sitä, että mikä sen kaaren pituus on. Että jääkö joku tunnetila päälle tyyliin 3 päiväksi vai että onko meillä jotenkin hirveän jotenkin korkealla vai että onko meillä jonkunlaisia keinoja siihen, että me saataisiin vähän säädeltyä sitä ja sitten se ehkä jotenkin se tunteen elinkaari päättyy se ehkä vähän aikaisemmin. Ja sitten toki siihen voidaan vaikuttaa, että miten me toimitaan tunteiden pohjalta. Että jotenkin, että ei musta tee niin kuin katkeraa ämmää se, että mä tunnen kateutta, mutta silleen, että totta kai niin kuin, että sillä on paljon merkitystä, että miten mä käyttäydyn siltä pohjalta. Ja sitten se, että jotta mä voin säädellä mun käyttäytymistä, niin se vaatii sitä, että mä pystyn kuitenkin käyttämään tunnetaitoja. Mutta aika usein on kuitenkin niin, että kun ihmistä aika usein ajattelee, että mun on nyt pakko jotenkin kontrolloida ja hallita ja vähentää mun tunteita, että jotta mä voin niin kuin tehdä asioita, mitä mä haluan, mutta kun se menee paradoksaalisesti yleensä oikeasti niin päin, että mitä sallivampi on niitä itse tunnekokemuksia kohtaan, mitä enemmän ja erilaisia tunteita itsellensä sallii, niin sitä helpompaa loppupeleissä se myöskin se niin kuin
tai siis se, niin kuin, että toimii kuitenkin sellaisilla tavoilla, mitkä niin kuin edistää omia tavoitteita ja sitä, että minkälainen ihminen haluaa oikeasti olla. Mutta joo, tämä oli ehkä tämä mun ensimmäinen taito. Ja siis, että tässä on paljon semmoista yksityiskohtaa, että tämä on ehkä tämä tunteiden sallivuusasia semmoinen ton meidän valmennuksen yksi keskeinen juttu, että jotenkin, että tähän pureudutaan monesta kulmasta, mutta juurikin nimenomaan siitä kulmasta, että ihmiset jollain tavalla pystyis tekemään enemmän rauhaa sen kanssa, että tuntuu pahalta, mutta että sitten on riittävästi keinoja pärjätä niiden tunteiden kanssa, eikä niitä tarvitsisi niin paljon kieltää, koska siitä ne voimistuu. Mikä sä ajattelet, jos mä ajattelen, että se kateus oli mulle niin kuin kaikista jotenkin, no en mä tiedä pahin, mutta siis sille, että se oli mulle jotenkin semmoinen tunne, että mitä mä en niin kuin oikein millään tahtonut sietää itsessäni, niin oliko Jaana se kateus sulle myös vai mitä sä tästä ajattelet? No joo, mietin juttuja, että mun on ihan pakko huudaa tähän väliin sitä, että sä saat niin täydellisesti kiinni siitä, että just tosta, että ne tunteet ei määritä, koska se tuntuu pelottavalta, että mä oon syöksymässä johonkin kuiluun, missä niin kuin musta tulee just semmoinen katkera ämmä, minkä sanoit tässä, että koska mulla ei ole mitenkään normaaleja tunteet olla kateellinen ja niin kuin ahdistunut, mutta että ne tuli tavallaan niin kuin ihan kysymättä kylään mulle, että en mä en niin kuin toivonut sellaisia, vaan ne vaan niin kuin tuli. Ja se, että jos olisi lempeämmin osannut siinä kohtaa jo suhtautua siihen, että mä en ole, niin kuin, ne ei ole mun persoon kuitenkaan, että ne on vaan ne tunteet. Mutta kateus oli yksi, mutta ehkä se onko se tunne, mutta vaikeimpia asioita mulla on ollut koko matkalla se epävarmuus. Ja sen epävarmuuden olo, kun mä oon niin kuin hyvin semmoinen niin kuin ehkä kontrollia rakastava tyyppi ja tykkään pitää asiat käsissäni, niin se semmoinen niin kuin kaikesta epävarmuus. Kaikki on jonkun muun päätettävissä, taikka niin kuin herra haltuun koko homma, että mä en voi tietää, miten tämä päättyy, niin se oli niin kestämätöntä, ja mä tein siljoonaa eri taktiikkaa, että mä kestin tavallaan sitä epävarmuutta ja kaiken maailman, niin kuin mä tiedän noista meidän koulutusaineistoista, mutta et sullahan on niin kuin siellä vino pino niitä juttuja, mitä me ihmiset aletaan tekemään silloin, kun meillä on niin kuin hankala. Niin tein niitä kaikkia, menemättä nyt sen enempää niihin, mitä ne välttämiskäyttäytymistä on, mutta että se oli mulle hankalinta. Joo, joo, ja siitä puhutaan itse asiassa just niin kuin vähän seuraavassa vielä lisää juurikin Klikkaanko siitä, sinne? joo, klikkaa vaan, juurikin siitä epävarmuudesta. Eli just tämä, että koska siis sitä epävarmuutta on, ja että me ei voida mitenkään, jos on kyse lapsettomuudesta, niin ei voi mitenkään saada sitä elämää hallintaan. Ehkä muutoin elämässä voi ylläpitää jotenkin välillä sellaista illuusioa, että tämä on ihan omissa käsissä ja kyllä, niin kuin, että kyllä on homma hallussa, mutta viimeistään ehkä sitten niin kuin tahaton lapsettomuus saa huomaamaan sen, että okei, että kaikkeen ei voikaan vaikuttaa ja sitten, että voi hyvä tavaton, että mikä määrä sitä epävarmuutta kuitenkin siinä kriisissä on. Jolloin sitten, niin kuin, että se mitä totta kai lähtee tekemään on se, että pyrkii hakemaan sitä varmuutta jotenkin muuttamalla itse jotakin, pyrkii muuttamaan itseensä tai pyrkii muuttamaan ympäristönsä tai hallitsemaan ulkoisesti yhä enemmän asioita. Mutta kun se yleensä ei sitten kuitenkaan niin kuin johda siihen, että se epävarmuus häviäisi, koska se on sisäänrakennettu siihen lapsettomuuteen, vaan sit siitä pidemmän päälle saattaa tietyn rajan yli, kun mennään, niin saattaa tosiaan aiheutua kaikenlaisia niin kuin negatiivisia aspekteja itselle ja muille. Vaan että sit mun ajatus on se, että siinä olisi hyödyllistä olla kuitenkin sit vastapainona jotakin semmoista taitoa vahvistaa sisäistä turvaa, että vaikka ulkomaailma tai että ehkä oma kehokin lapsettomuuden myötä, niin siihen liittyy paljon epävarmuutta, mutta sitten, että sisällä itsessänsä voisi jollain tavalla kuitenkin, että olisi jotain semmoisia keinoja, missä sitä turvaa lisätään sisäisesti. Mutta siis tämä epävarmuus on tosi kiinnostava juttu, sellainen, mitä psykologiassa tieteenä on tutkittu ehkä viime vuosina koko ajan vaan enemmän, kun siis on todettu, että se on aika paljon siellä semmoisena, sanotaan niin kuin transdiagnostisena tekijänä, mikä selittää aika paljon jotenkin psyykkisiä oireita ja monenlaisia ihmisten ongelmia. Et kun on todettu se,
että se miten, että me ollaan aika yksilöitä siinä, että miten hyvin ylipäätänsä siedetään epävarmuutta. Mä en varmaan ole koskaan kanssa ollut kauhean hyvä sietämään, siis että mä oon jotenkin tottunut siihen, että tosi paljon asioihin pystyy vaikuttamaan ja hallinnoimaan, no sitten yhtäkkiä ei pystynytkään. Niin joo, niin siihen totta kai vaikuttaa varmaan niin kuin aika paljon jotenkin meidän biologia, mutta sitten vaikuttaa myöskin ehkä se, että minkälainen kasvuympäristö ja niin kuin, minkälaisia elämänkokemuksia meillä on ollut. Että osalle ihmisistä herkästi niin kuin ihan mikä tahansa pienikin epävarmuus, että yli että sä et tiedäkään, että ootko sä lähdössä matkalle viikon päästä vai et, niin aiheuttaa suorilta aika paljon hermoston aktivaatioa. Eli että siitä saattaa tulla taistele- tai pakenereaktio tosi herkästi, jos niin kuin todetaan, että okei, että tulevaisuudessa on epävarmuutta. Niin saatikka sitten se, että sit joutuu lapsettomuuskriisiin, missä mikään ei ole varmaa paitsi epävarmuus, niin se on melkoista. Mutta se on ehkä semmoinen no, tai hyvä taito sinänsä, että ymmärtää se, että se epävarmuus siinä vaan on, ja sitten ylipäätänsä ehkä niin kuin tunnistaa paremmin sitä, että millaisissa tilanteissa se aktivoituu. Jos alkaa ahdistaa enemmän niin jotenkin, että saa linkitettyä sen siihen, että okei, tämä on nyt taas tällainen tilanne, että missä se epävarmuus aktivoituu, ja se aiheuttaa mussa näitä ja näitä ja näitä reaktioita, jolloin sitten taas kyse ei ole siitä, että mä en ymmärrä, että mitä musta tapahtuu tai että miksi mä oon tällainen, vaan että voi todeta, että okei, että se on nyt taas tämä epävarmuus ja että se nyt on ihan jäätävää niin kuin lapsettomuuteen liittyen. Että se ei ole mitenkään niin kuin jotain niin kuin oman itsen huonoutta, se, että se aiheuttaa reaktioita. Ja sitten se sisäisen tilamuutoksen aikaansaaminen on ehkä se sellainen juttu, että se on niin kuin se taito, mitä voi opetella. Ja se nyt voi olla niin kauhean monenlaista, että mitä se kellekin on. Mä ajattelin, että monenlaiset niin kuin itsesäätelykeinot on ehkä jotain, niin kuin itsehoitokeinot on ehkä sellaisia, että mitkä ehkä palvelee sitä tarkoitusta, että vaikka muuten on epävarmaa, niin sille, että on jotain semmoisia tiettyjä asioita, että millä sä voit saada itselle jotenkin vähän ehkä rauhallisemman olon. Et, esimerkit omasta elämästä, niin mä muistan etenkin sen, että itsestäni, että mä kuuntelin silloin lapsettomuuskriisissä vuoden ajan ehkä varmaan, niin tyylin joka ilta mä kuuntelin sellaista rentoutusäänitettä, mikä luoja paratkoon siihen aikaan maailmassa, niin se oli varmaan vielä CD-nä, mistä se oli ehkä sitten ripattu MP3-seksi. Ja siis se oli Väinö Pertamon hypnoosirentoutus. Se oli semmoinen joku vartin äänite. Jossain vaiheessa tarkistin, niin sitä sai vissiin vielä jostain kirjastosta ehkä. Niin se teki sellaisen fysiologisen muutoksen, kun sen kuunteli sen 15 minuuttia. Että mä pystyin, kun sitä harjoittelin, mä pystyin luottamaan siihen, että vaikka mä olisin kuinka ahdistunut, niin mä saan aikaan kuitenkin ainakin jonkunlaisen muutoksen siinä olossa ilman, että ulkoisesti mikään muuttuu tai että mun täytyy yrittää mitään muuta hallinnoida mun ympäristössä. Niin se oli ehkä mulle sellainen niin kuin, semmoinen sisäisen turvan lähde silloin pitkään. Mitä sä Jaana sanot tähän? No mä mietin kun kun puhuit, että mitä ne on ne omat ollut, että mulla on ollut varmaan tosi kova yritys tavallaan kestää sitä epävarmuutta sillä kaikella mahdollisella muun asian kontrolloinnilla, eli mä oon niinku tehnyt joko raskaustestejä tai ovulaatiotestejä tai kytänyt omakannasta jotakin tuloksia tai you name it, riippuu mikä elämäntilanne oli, että jotain mitä mä voin tehdä kontrolloidakseni, mutta sitten niin kun se ei ollut toimiva, niin mä kirjoitin blogia, että mä kirjoitin sitä niin kuin pöytälaatikkoon ja jotenkin se hetki, kun mä niin kuin sain naputtaa siihen ihan niin kuin sormet vaahdoten siihen tekstiin. Mä olin ajatellut, että mä en koskaan julkaisi sitä, mutta nyt minhän se on julkaissut Kierroveron toivoa.fi-sivulla on meidän tarina. Mutta että kun mä kirjoitin sitä vähän niin kuin itselleni, niin se jotenkin aina tyhjensi vähän sitä pakkia ja sai niin kuin sen sykkeen laskemaan ja että sen kauhean niin kuin ällöttävän tilan, mikä mulla oli ja niin kuin tässä asti sellainen kurkussa pala, niin mä sain sen jotenkin niin pois siitä, että se kirjoittaminen oli kyllä varmasti mulle se niin kuin taikasana sitten siinä hetkessä. Niin kuin mä oon monta kertaa sanonut, että se on ollut mun oma terapiaa niin kuin siinä hetkessä Joo. jo. Että voi kun mä tietäisinkin ollut, tai niin kuin olisin tiennyt jo silloin kaikki, että nyt kun mä oon lukenut niitä tekstejä läpi, niin kyllä se on niin kuin
mä niin kuin tosi lempeästi suhtaudun itseeni niin kuin vaikka 5 vuotta takaperin niin kuin tänä päivänä. Mutta Mm, silloinhan sitä niin kuin koko ajan, että mitä mä voisin tehdä enemmän, taikka että mitä mä voisin tehdä vähemmän, että niin kuin, mitkä asiat olisi sellaisia, nyt mun pitäisi olla stressaamatta ja niin kuin, kaikkia tuhansia keinoja, niin sitten se oli kyllä, että se oli tosi toimiva. joo, joo, kirjoittaminen on kyllä tosi hyvä. Mä luulen, että mä oon itsekin tehnyt sitä joo, joo, ja mulle siis se hallinnointi oli sitä, että mä luin akateemisia journaleita, niin kun, että mä yritin lukea lääketieteellisiä journaleita tosi paljon, että mä jotenkin ymmärtäisin, että mikä meitä vaivaa. Mutta että jälkikäteen ajatellen, niin eihän siinä nyt varmaan määräänsä enempää mitään järkeä ollut tai mitään hyötyä, mutta että se nyt oli kuitenkin sitä sen hetkistä yritystä jotenkin sen tiedon kautta jotenkin saada hallintaan sitä kuvioa. Mä voin niin samaistua, mun pakko vielä huudaa täältä sen verran, että samaistua tohon. Ja mä olin just varmaan se niin kuin tosi raskas potilas, koska mä oon ollut siihen samaan aikaan, ollaan oltu hoidoissa, niin mä olin aina silleen, mutta entä tämä? Ja mä vetäisin jonkun sellaisen kortin, mitä se lääkäri on sille, se muljauttaa silmiänsä. Ja mä kävin niin kuin samaan aikaan niin kaiken maailman. Mä kävin akupunktiosta vyöhyketerapiaa ja niin kuin kaikki mahdolliset osteopaatit ja ravintolisät ja gluteenittomat ja sokerittomat ja kaikettomat, että mulla oli niin kuin aina 100 kysymystä, kun mä menin sinne ja mä roikuin vielä siellä oven kahvassa, niin kuin, kun se oli jo silleen, että nyt pitäisi niin kuin mennä, niin kysymässä, mutta entä se alkiokuoren avaus tai onko se alkioliima mahdollista ja niin kuin kaikkia tällaisia. Ja lopuksi niin kuin, mä sain jopa niin kuin tuplalääkityksen sitä varten vaan, koska mä niin kuin sitä kovasti toivoin. Kun musta tuntuu, että mikä tuntuu niin kuin hullulta näin jälkikäteen, että ihan kun mä löytäisin tavallaan niin kuin tietoa etsimällä jonkun sellaisen kiven, mitä niin kuin alan ammattilaiset siellä ei osaisi mulle muuten ehdottaa, mutta se oli mun tapa niin kuin jotenkin Mm. siitä hetkestä, että en mä niin kuin pystynyt olla toimeettomana. Niin aivan, joo, joo. Ja sitten siinä on tietysti just niinku vaan se riski, että elämänpiiri kapeutuu. Että mä ajattelin, että semmoinen varmaan just mitä niinku ollaan noissa meidän materiaaleissakin paljon puhuttu sitä, että joo, että mä varmaan sitä aloin jättämään aika paljon menemistä paikkoihin, koska mä mieluummin jäin vaan niinku hakemaan tietoa ja että se ei välttämättä tukenut kuitenkaan sit mun jaksamista määräänsä enempää se Ei missään. ulkoinen epävarmuuden yritys, sen niin kuin kontrolliin saaminen. Kyllä, voi samaistua tähän, että mun niin kuin mä tiesin jo, niin kuin mulla oli punaisena, tiedättekö Googlesta, kun etsit jotain tietyillä hakusanoilla, ne menee niin kuin violeteksi tai punaiseksi, kun sä oot niin kuin jo kattonut sen, niin ne oli niin kuin kaikki niin kuin Mm, ensimmäisten sivujen niin kuin tietyillä hakusanoilla, että se meni niin kuin ihan semmoiseksi sairaaloiseksi googlettamiseksi, että se oli nimenomaan sitä välttämättömyyskäyttäytymistä parhaimmillaan siinä kohtaa, kun en mä kestänyt sitä semmoista tunnetta, että tämä ei ole mun hallinnassa. aivan, joo. Joo, mutta että niin, että tämä on niin kuin meidän ajatus siitä, että niitä keinoja on hyvä olla, että millä sitä turvaa lisätään muutenkin, koska niin kuin sitä ei tässä tilanteessa niin kuin saa pois sitä epävarmuutta kuitenkaan. Kyllä. Mennäänkö seuraavaan? Mennään vaan. Sitten puhutaan vähän ajatuksista ja ehkä niin kuin ajatusten tarjoamasta suunnasta. Yliajattelu ja sitten ruminaatio, millä tarkoitetaan sitä, että käydään mielessä läpi, kelaillaan kaikkia menneitä tapahtumia ja vatvotaan niitä ja mietitään sitä, että mitä itse on tehnyt väärin tai mitä olisi voinut tehdä paremmin tai että miten mitä kaikkea kamalaa on tapahtunut ja mikä tavallaan ei ole siis sellaista, kun se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, että siitä olisi mitään hyötyä, vaan että se on niin kuin, että siihen käytetään suhteettoman paljon aikaa suhteessa siihen, että miten paljon siitä opitaan. Niin ruminaatio ja sitten huoliajattelu, eikä niin kuin tulevaisuuden kauhuskenaariot ja kaikki, mihin kaikkeen täytyy valmistautua tulevaisuudessa, niin nämä on esimerkiksi sellaisia asioita, mistä mun psykologin koulutuksessa ei varmaan ollut juurikaan asiaa. Että tämä on se yksi niistä tärkeimmistä prosesseista, mikä aiheuttaa ihmisille stressiä, ahdistusta, ruminaatio aiheuttaa enemmän ehkä niin kuin mielialan laskua, jos se on valtoimenaan se kela. Ja näistä ajateltiin kuitenkin mm, ehkä jokunen vuosikymmen vielä sitten silleen, että no joo, että tätä ihmiset tekee ja että eipä siihen nyt kauheasti voi vaikuttaa, paitsi nyt ehkä jotenkin sille välillisesti. Ja
nykyisin ehkä sitä ajatellaan aika toisin. Ja nämä on semmoisia prosesseja, mihin kuitenkin pyritään vaikuttaa enemmän sillä niin kuin suoraan, että ihmiset tulee tietoiseksi näistä. Ja lapsettomuuteen liittyen erityisesti, niin siis, että eihän siis, se elämäntilannehan on kuitenkin sellainen, että siellä on niin kuin valtavasti menneisyydessä yleensä ihmisillä negatiivisia kokemuksia, semmoisia takaiskuja, pettymyksiä tai jotain semmoisia kohtia, missä jotenkin ajattelee, että voi vitsi, että kun mä olisin silloin toiminut toisin. Että siellä on niin paljon sitä kaikkea materiaalia, että mihin tuntuu tärkeältä palata. Ja sitten tulevaisuudessa, no siellähän nyt vasta onkin sit niinku katastrofikeloja, että en ole tavannut vielä yhtäkään sellaista tahattomasti lapsetonta, että jolla ei tulevaisuuteen liittyisi pelkoja. Mitä sitten kokee, niin kun, että se on tärkeää käydä niitä läpi ja pyrkii niin kun jotenkin valmistautumaan niihin tai sitten jotenkin pysymään niin kiireisenä, ettei yhtään niin kuin ajattelisi tarkemmin sitä vaan, että mitä siellä on. Joten ongelmana tässä on se, että koska siihen menneeseen nyt ei niin kuin voi vaikuttaa, tai ainakin se, että jos sitä kelailee niin kuin tunteja päivässä, niin sille, että siinä ei yleensä tapahdu sellaista ongelmanratkaisua, että mikä jotenkin johtaisi sit niin kuin parempiin lopputuloksiin. Öö, Tai sitten, että ne tulevaisuuden visiot, niin nehän nyt kuitenkin aika usein, pääosinhan ne on niin kuin epävarmoja. Et mitä enemmän niihin eläytyy, niin sitä todemmiltahan ne tietysti niin kuin tuntuu. Et mä muistan, että mä oon ainakin lapsettomuusaikana mä oon ollut aivan siis 99% varma, että mä en tule koskaan saamaan lasta, vaikka se tilanne ei ollut sellainen, että mä olisin siinä hetkessä voinut nyt niin kuin silleen faktisesti 100% näin sanoa, mutta että mä olin 99% varma. Ja mitä enemmän sitä kelasi, niin sitä enemmän siihen lopputulokseen niin kuin aina tuli. Ja sitten jotenkin, että ei mulla ollut mitään tietoa siitä, että jotenkin, että mä voisin itse jotenkin vaikuttaa siihen ajatusprosessiin. Niin tämä on ehkä se semmoinen niin kuin nykymaailman tärkeäksi katsottu asia, että tulisi tietoisemmaksi siitä, että mitä omassa mielessä duunaa. Koska siis mehän luullaan tällä tavalla, että me edistetään asioita, me ratkaistaan ongelmia, tai että me ollaan niin kuin valmistauduttu johonkin. Ja sitä aika usein, kun ihmisten kanssa puhuu siitä, että jos mä nyt mietin vaikka sitä, että jos mä oon saamassa jotain huonoja uutisia, että mitäköhän ne uutiset sitten 3 viikon päästä on, niin sille, että jos mitä enemmän mä ajattelen, niin sitä paremmin mä oon valmistautunut siihen kauheeseen tilanteeseen, että jos sieltä tulee huonoja uutisia. Niin yleensä kuitenkin että ihmisiltä kysyy, että oot sä sit paremmin valmistautunut, että jos sä mietit niin kuin tunnin versus 5 tuntia, niin ei se varmaan kuitenkaan se valmistautuminen yleensä niin kuin parane, vaan se lähinnä lisää ahdistusta. Mutta me luontaisesti ajatellaan silleen, että se on tärkeää ajatella. Niin sen takia tätä kutsutaan niin kuin yliajatteluksi. Ja, ja sitten tämäkin on sellainen, että tässä ei että kukaan ei koskaan tule tässä täydelliseksi niin kuin yliajattelun kitkemisessä, mutta tämä on sellainen, mitä on hyödyllistä yleensä harjoitella, jos toteaa, että on taipumusta siihen, että jommassa kummassa suunnassa viettää tosi paljon aikaa ja että se on toisteista. Että siinä ei määräänsä enempää tapahdu mitään semmoista niin kuin itselle hyödyllistä. Niin se on mahdollista, että siitä voi kehittyä siinä, että huomaa nopeammin, että nyt mä huomaan taas, että mitä mun mieli tekee. Että mä oon siellä taas jommassa kummassa. Ja että tässä ei olla tekemässä ongelmanratkaisua, vaan tässä ollaan vatvomassa tai pyörittelemässä kauhuskenaarioita tai valmistautumassa johonkin huonoon. Ja sitten ohjataan tarkkaavaisuutta muualle. Ihmiset saattaa kokea sen aluksi vähän lannistavana sen, että okei, no joo, että mä oon oppinut huomaamaan, kun mä teen sitä ehkä aiempaa paremmin, mutta sitten jotenkin, että sitten mä palaan tähän hetkeen ja sitten mä huomaan, että kohta mun mieli on taas jossain. Niin mä ajattelin, että jossain lapsettomuuskriisissä esimerkiksi siis se on ymmärrettävää, että mieli herkästi menee, että se läsnäolo ei ole niin helppoa, koska niin kuin siellä on kuitenkin niin isoja pelkoja. Mutta se, että edes välillä pystyisi rajaamaan sitä hetkellisesti, niin siitä on jo tosi paljon apua.
Mutta mulla ei ollut mitään käsitystä tällaisesta asiasta silloin, kun itse mä oon näiden asioiden kanssa painiskellut. Mä oon jotenkin ihan siis kelailu näitä keloja niin kuin tyylin kaiken vapaa-aikani ja ajatellut jotenkin, että mitä muutakaan mä nyt voin tehdä. Mä en voi vaikuttaa tähän ja sitten välillä ehkä varmaan ajatellut, että ainakin mä nyt teen jotain. Ja sitten ollut vaan niin kuin kuitenkin tosi ahdistunut. Niin tämä on ehkä sellainen, mihin mä ajattelisin, että mihin kannattaa tutustua. Että mitä on yliajattelu, mitä on ruminaatio, mitä on huoliajattelu. Tähän on pakko sanoa, että nämä on myös sellaisia aiheita, mitkä on niin kuin äärimmäisen kuluttavia ja aikaa vieviä ja ahdistusta niin kuin oikein lietsovia tapoja, niin kuin, jotka nimenomaan niin tunnistan omasta itsestäni, niin kuin, että mä oon näissä oikein superlahjakas, niin kuin näissä molemmissa ja niin kuin oikein superyliajattelijana, niin kuin mä oikein muistan vielä samaistumaan niitä ja mä tiedostan tämän niin kuin monessa muussakin eri elämäntilanteessa, että on ollut iso lahja ja arvo, että on oppinut pysäyttää ne omat kelat, että niin kuin say stop nyt, että koska, ja siihen on olemassa työkaluja, koska se, että se niin kuin siinä, kun se pitkittyy ja jatkuu ja on päiviä, sitten se on viikkoja, sitten se on kuukausia, niin kuin me tiedetään, että se on vuosia, niin silloin ollaan jo tosi syvissä vesissä. Ja yksi mun, ketä mä haastattelin podcastiin tarinaansa, niin hän sanoi hyvin, että hänelle oli sanonut joku hoitava taho, että se etukäteen surtu suru ei vähennä sitten sitä niin, tilanteen surkeutta, jos niin, tai sitä oikeaa surua, jos semmoinen tilanne tulee, että tarvii surra. Että vaikka kuinka paljon sitä olisi etukäteen funtsinut, niin se ei niin kuin vähennä sitä tuskaa siinä hetkessä, jos joku tilanne tapahtuu, vaan päinvastoin sä oot jo valmiiksi ahdistunut ja silloin se tuntuu vielä kamalaa. Aivan, joo. Ja sitten ihmiset, joilla on paljon taipumusta huoliin ja etukäteismurehtimiseen, niin on yleensä sen tyyppisiä ihmisiä, että ne yliarvioi sen niin kuin pahimman mahdollisuuden skenaarion riskin pääsääntöisesti aina jossain tutkimuksessa, että mitä 80-90% ne ihmisten niin kuin, kauhuskenaariot ei toteutuneet. Ne semmoiset kaikista pahimmat, mitä siinä yleensä niin kuin kelaillaan. Joo, Kyllä. että sekin vielä siihen päälle. Kumpaa sä teet enemmän? Mä teen enemmän niin kuin tulevaisuuden murehtimista kuin vatvomista. Sama. Täsmällisesti näin. Niin kuin, katastrofit voi siintää siellä tulevaisuudessa, mutta just se, että mä muistan kyllä ne tunteet, että sitten kun mä yhtäkkiä uskalsin tavallaan, mä pidin itseni niin älyttömän kiireisenä, ja tein juuri kaikkea sitä, mitä tuossa sanoitkin, että kaikilla mahdollisilla tavoilla yritin häiritä, että mä niin kuin, ja mitä mä oon niissä materiaaleissa jo päässyt ennakkokatsomaan tuosta kurssin materiaaleista, että se on aika tyypillistä, että yritetään jotenkin niin kuin välttää sitä, että sitten pääsee kelaamaan todella sitä tulevaisuutta ja sitten mennä sinne katastrofiajatuksiin. Ja mä yritin pitää itseni tosi kiireisenä, mutta sitten kun mä vähän päästin raottaan sitä, että miltä se tulevaisuus näyttää, niin mä en saanut sitä kelaa niin kuin katkaistua enää. Sitten se oli vaan niin kuin päiviä ja tunteja ja niin kuin koko ajan tavallaan, ja se tuntui niin kuin ihan älyttömän painavalta ja surkealta se ajatus sitten, että kun mä murehdin siitä, että miten tämä homma päättyy. Aivan, joo, joo. Niin ja tavallaan, että siinä tulee niin kuin, siinä menee taas niin kuin energiaa paljon niin kuin siihen, että yrittää olla niin kuin miettimättä, eli pitää itsensä ehkä liian kiireisenä, ja sitten energiaa kuluu totta kai siihen, että kun se yliajattelu vie energiaa, se lisää ahdistusta tai mielialalaskua, tekee elämästä raskaampaa, suoraan vie energiaa, niin sitten tavallaan sekin, Kyllä. niin kuin, sekin syö jaksamista. Justiin, precis näin, että niinku, tavallaan kun ei uskaltanut enää antaa itseensä vain olla hetken aikaa ilman jotain härpäkettä tai häiriötä, koska sitten saattaa se riski, että mun mieli menee siihen niinku katastrofiin, mikä voi siintää milloin tahansa, kun joku vaan sanoo mulle, että hei, te ette koskaan onnistu tässä. Joo, Niin et sitten tavallaan sit kuunteli kirjoja ja kuunteli podcasteja ja katteli illat telkkaria tai siivos kovasti tai teki töitä aamusta iltaan tai mitä se ikinä olikaan, mutta jollakin tavalla oli 100 rautaa vähintään tulessa samaan aikaan, ettei vahingoskaan pääse siihen hetkeen, että aivot menee sinne niin kuin joo, pelottavina ajatuksina. joo. Joo, ja mä en ainakaan varmaan jotenkaan silleen kauheasti silloin luottanut siihen, että
että jotenkin, että ne voisi olla niin kuin kauhuskenaarioita, että mulla olisi jotenkin taipumusta siihen, että, niin kuin, että ne menee jotenkin niin kuin pahemmaksi kuin mitä niin kuin oikeasti olisi tapahtumassa pahimmillaan. Sekin on oma prosessinsa se, että jotenkin tuntee itsensä paremmin, että tietää, että okei, että mulla on oikeasti tämmöinen taipumus, että ne kauhuskenaariot voi olla sitten jotenkin niin kuin tosi sellaisia niin kuin vakuuttavia, ja sitten kuitenkaan, niin kuin, että ne ihan niin kuin, ne kauheimmat jutut ei välttämättä edes ole toteutumassa. Siis justiin näin presiis. Ja tämä on niinku se kohta kans, kun mä niinku oon oivaltanut tämän niinku vuosia nyt myöhemmin ja muuta, niin miten paljon, miten niinku tavallaan tekisi mieli mennä omaa itseänsä silittämään, halaamaan sinne niinku vuosien taakse ja sanoa, että nyt nämä on niinku ihan sun omia keloja, että niinku antaa niitä työkaluja, millä ne saa niinku katkaistua tai huomattua ylipäätänsä sen, niinku, kaikkihan varmaan lähtee siitä, että itse huomaat, että nyt tämä ei ole niin kuin sitä totuudenmukaista enää, ja tämä on niin kuin ihan vatvomista ja niin kuin justiin niin kuin ihan överi-ajattelua, niin että mä oon niin onnellinen tästä, mistä kohta jutellaan tuosta verkkokurssinkin sisällöstä, että mä oon niin onnellinen siitä, että se on niin kuin kirjoissa ja kansissa, ja että ylipäätänsä, että ajattelu niin kuin sunkin koulutusalalla on, ja mä tiedän, että sä oot ihan hurjan paljon opiskellut tästä niin kuin erilaisia kursseja, ja mikä näkyy siinä kaikista tietotaidossa, että ylipäätään ollaan tietoisia tästä, että tähän voi vaikuttaa tämmöisen yliajatteluun tai ruminointiin, niin että, siihen, niin kuin, että se ei ole vaan semmoinen, mikä on olemassa ja sitten toivotaan, että se loppuisi, vaan että siihen voi vaikuttaa. Joo. Ja sitten just, että se ei edellytä sitä, että jotenkin, että sä kaikkia yksittäisiä ajatuksia sä kävisit läpi ja hakisit niihin jonkun niin kuin positiivisemman niin kuin vaihtoehtoisen ajatuksen. Tavallaan, että sitä ei tarvitse tehdä. Kyllä, Joo. just näin. Hypätäänkö seuraavaan? Joo. No hei, itse asiassa mä nappaan tässä ihan pikkasen koppia, nimittäin me jutellaan hiukan. Mirka kertoo kohta tarkemmin, että mitä nämä tarkoittaa käytännön tasolla, mutta jutellaan hiukan tästä meidän avaimet mielen hyvinvointiin verkkovalmennuksesta, mikä tosiaan tarjoaa selviytymiskeinoja lapsettomuuskriisiin psykoterapeutin tuella. Ja kun mä kerroinkin siinä tämän meidän Zoomin alussa, että mistä idea lähti, niin nyt on varmasti jo vähän saanut enemmän kiinni siitä, että meillä oli tosiaan ajatuksena se, että kun nämä on tosi yleisiä juttuja, että siinä hetkessä, kun sä oot siinä kriisissä ja niin kuin, taikka, sinä olet yksin tai puolison kanssa, niin se törmäyt kurssilla olo niin kuin parisuhteessa ja oman mielen kanssa ja synkissä ajatuksissa ja ahdistuneena, niin se tuntuu siltä, että kukaan muu ei ole kokenut mitään tällaista, niistä puhutaan tosi vähän ääneen, ja silloin sitä apuakin voi olla tosi vaikea siihen saada. Ja musta tuntuu, että tässä kurssissa on tavallaan, niin kuin Mirkalla on yli 15 vuoden kokemus, niin kuin oma kokemus ensiksi, ja sitten se asiakastyökokemus, niin se on niin mielettömässä paketissa tässä meidän verkkovalmennuksessa, että nämä työkalut pitäisi olla kaikilla saannissa, ja nämä on myös sellaisia, mikä jää sulle käyttöön sitten niin kuin elämään myöhemminkin. Mutta mennään ihan suoraan siihen, että mitä ne työkalut on, ja mitä tämä valmennus nyt sit sisältää. Että tämähän alkaa meillä nyt ihan ensimmäistä kertaa. Tämä on ainutlaatuinen, tämä on ensimmäistä kertaa Suomessa, suomeksi, tämmöinen, että on koostettu semmoista työkalut, mitkä on nimenomaan niin kuin tahatonta lapsettomuutta kokeneille, koska se on semmoinen asia, että kukaan muu, ehkä olet huomannutkin, että kukaan muu kuin hän, joka on kokenut itse tahatonta lapsettomuutta, ei voi ymmärtää sitä, että miten suurelta kriisiltä ja surulta se lapsettomuus tuntuu. Että ainoastaan vertaisilla on niin kuin joku ajatus ja semmoinen niin kuin clue siitä, että mitä sä oot käynyt läpi, niin se, että Mirka on koonnut niin kuin tällaisen tietopaketin nimenomaan kaikille meille, jotka ollaan näitä lapsettomuuden niin kuin oikeasti kunnon niin kuin synkkyyksissä kävelty tuolla pitkin suota ja pusikkoja, kun kaikki muut painaa moottoritietä pitkin eteenpäin, niin tämä on niin kuin meille ja meidän niin kuin haasteisia kuoppiin tehty. Että on sellainen niin kuin kädenojennus, että tule sieltä kuopasta ja ota nämä työkalut ja suhtaudut itseesi lempeämmin. Niin tämä on niin semmoinen, mä oon tästä niin kuin tosi onnellinen ja iloinen että päästään tätä käymään läpi. Mutta Mirka, kerro sä vähän, että miten nämä, niin kuin, mitä nämä kaikki otsikot sisältää niin kuin, sitten itsessäänsä. Joo.
Valmennus kestää 7 viikkoa. Niin, että tässä on ensin 3 live-webinaaria ja sitten on välilive. Ja sitten on vielä 2 webinaaria, niin kuin tietowebinaaria, ja sitten on loppulive. Ja nämä kaikki siis tapahtuu livenä niin, että siellä voi kuitenkin, niin kuin, että voi esittää kysymyksiä chatissa. Koska niin kuin mä tiedän, että on paljon semmoisia kaikenlaisia verkkokursseja ja valmennuksia ja muuta, missä kaikki materiaali on passiivina, mutta että mä halusin nyt kuitenkin näin, että olisi enemmän live-asioita, koska ihmiset on muutenkin näiden asioiden kanssa niin yksin, niin että ei ollut ajatus se, niin kuin, että mitään vuorovaikutusta tässä sitten ei olisi. Ja sitten siellä verkkokurssin alustalla on myöskin semmoinen keskusteluosio, missä tavallaan voisit, niin kuin, että voi laittaa jotain omia fiiliksiä, että mitä ne luennot on herättänyt tai ne harjoitukset tai että jotenkin, että mikä on jäänyt pohdituttamaan tai mistä kaipaisi lisätietoa, niin siellä myöskin on mahdollista keskustella. Ja sitten tosiaan nuo väli- ja loppulive on sellaisia, että ne on ihan ihmisten kysymyksiä varten. Että se nyt on tietysti varmaan, että rajaus on varmaan sellainen, että jos puhutaan jonkun ihmisen henkilökohtaisesta mielenterveyden hoidosta, niin silleen, että joo, että mä olen niin kuin psyykan ammattilainen, mutta mä en voi ottaa kenenkään sellaisen ihmisen hoitoon varsinaisesti kantaa, että joka ei ole mulla hoidossa. Mutta siis, että nämä on kaikki niin kuin yleisluontoisia teemoja, niin silleen, että yleisellä tasolla niin kuin silleen, näistä totta kai siis niin kuin sitten voidaan puhua niin kuin ihan mitä tahansa, niin kuin mekin nyt tässä ollaan Jaanan kanssa puhuttu näistä, että miten me ollaan koettu näitä asioita. Ja sitä aina, jos on jotain lisätietoa tai jotain muuta, että mitä kaipaisi, niin voi niin kuin pistää kyselyä, että jotenkin jos kaipaa johonkin selkiytystä tai muuta. Ja jos mä käyn vähän läpi, että mitä nämä kaikki nämä tietowebinaarit on, niin ensimmäinen on johdanto, missä käydään läpi sellainen kartta, että jotenkin, että minkä mä oon rakentanut, jotta ihminen ymmärtäisi mieltänsä paremmin lapsettomuuskriisissä tai jotenkin kun lapsettomuus nyt jollain tavalla koskettaa elämää. Se on semmoinen, mitä mä oon ajanut sisään jonkun verran asiakastyössä ja ihmiset on kokenut, että se, että on visuaalinen kartta siitä, että mitä tapahtuu vaikeissa tilanteissa tai mihin kohtaan jää jumiin, niin että se helpottaa, kun on semmoinen niin kuin roadmap, että missä mä nyt milloinkin olen ja että mihin olisi hyödyllistä, mihin suuntaan mennä tässä jotenkin niin kuin mielen, ajatusten, tunteiden, kehon tai käyttäytymisen tasolla. Ja sitten ylipäätänsä niin puhutaan semmoista vähän niin kuin perusasiaa lapsettomuuteen liittyen, lapsettomuuden psykologiaan, mihin nyt ei oikeastaan tässä niin kuin tänään menty, että mä hyppäsin vähän niin kuin suoraan näihin itse teemoihin, että ei puhuttu oikeastaan niin kuin mitään siitä niin kuin peruskokemuksesta, mikä sekin voi kuitenkin olla niin kuin ihan hyödyllistä. Toisella viikolla triggerit, no kaikki nykyään varmaan tietää, mitä triggeröityminen tarkoittaa, mitä tapahtuu lapsettomuuteen liittyen paljon, että puhutaan vähän niin kuin triggeröitymisestä, sitten puhutaan suojatunteista, eli puhutaan niin kuin enemmän sellaisista, että ei niistä semmoisista syvimmistä tunteista, mitä se alun perin aktivoituu, vaan sitten semmoisista vähän monimutkaisemmista tunteista, mitkä vie ehkä enemmän huomioon pois siitä semmoisesta ydinkivusta tyyliin. Puhutaan ahdistuksesta, ehkä just niin kuin kateudesta, epätoivon tunteista, tähän muuta ärtymyksestä, vihan puuskista, sellaisista tunteista, mitkä jotenkin silleen saattaa, niin kuin, ne huomaa paremmin. Ja ne saattaa olla sellaisia äärimmäisiä tunteita, joiden säätelyyn voi tarvii aika järeitä konsteja. Niin me käydään niitä järeitä konsteja ensin läpi, että, niin kuin, että miten toimii niin kuin hyvin voimakkaiden tunteiden kanssa. Sitten me käydään läpi, no joo, suhdevaikeisiin ajatuksiin tarkennetaan sitä, että miten siis, minkälaisessa suhteessa ajatteluunsa kannattaisi olla. Ja just tavallaan puhutaan tuosta niin kuin yliajattelusta ja siitä, mitä se aiheuttaa ja miten sitä voi rajata. Ja sitten, että mitä kaikkea muuta välttämiskäyttäytymistä niin sanotusti meillä on. Eli että mitä sellaisia keinoja me käytetään, millä yritetään välttää jotakin tunteita aktivoitumasta, tai sitten me yritetään jotenkin liian nopeasti päästä niistä eroon. Koska lapsettomuuteen liittyen ne on aika usein semmoisia jotain toimintamalleja, mitä on, että mitkä jollain tavalla kuitenkin pidemmän päälle ne kapeuttaa elämänpiiriä ja ne estää meitä jotenkin saamasta ehkä jotain sitten semmoisia myönteisiäkin kokemuksia ja voimavaroja, mitä sitten kuitenkin voisi saada.
Et tyyli vaikka se, että, niin kuin, että mä oon jotenkin vähentänyt ystävien näkemistä, koska mä en halunnut tunteesta kateutta. Niin välttelin sillä tavalla, että sit mä en vaan mennyt paikkoihin. No sitten joo, sitten on välilive, että sitten voidaan tavallaan purkaa enemmän sitä kaikkea, että mitä noissa 3 ekan viikon aikana on käyty läpi. Ja niihin on liittynyt myöskin jotain semmoisia harjoituksia, mitä sitten jotenkin, että mistä voi myöskin siinä niin kuin voi kysellä ja puhua. Ja toki niin kuin, että etukäteen voi laittaa mitä vaan ehkä viestiä myöskin liittyen lapsettomuuteen, että jos on joku semmoinen niin kuin teema, että mitä ei ole käsitelty ja mistä ehkä haluaisi lisätietoa. Sitten 5. viikolla puhutaan niin sanotuista primaaritunteista ja tarpeista. Silloin syvennytään siihen, että mitä se lapsettomuuden ydinkipu enemmänkin on. Et silloin puhutaan enemmän ihan syvästä surusta, puhutaan häpeästä, puhutaan yksinäisyydestä ja puhutaan siitä kaiken kattavasta pelosta, mitä siellä on ehkä kuitenkin sit vaikka sen ahdistuneisuuden taustalla. Ja sitten puhutaan siitä, että sit jos niitä pystyisi paremmin kokemaan, että jos on jotenkin onnistunut niiltä jotenkin välttämään tyyliin, just silloin puhuttiin Jaanan kanssa tuosta, että on pitänyt itsensä kiireisenä, niin ei ole ehkä ihan hirveästi niin kuin uskaltanut oikeasti kokea niitä syvimpiä tunteita, niin sille, että jos sitten niin kuin alkaa niitä kokea, niin että ymmärtäisi sen, että okei, että ne kertoo tarpeista ja sitten niitä tarpeita voi oppia tyydyttämään paremmin. Ja se on sitten semmoinen, mitä tarkennetaan vielä tuolla 6. viikolla. Eli että mitkä olisi semmoisia rakentavia tapoja pärjätä surun ja häpeän ja pelon ja yksinäisyyden kanssa. Puhutaan jonkun verran vuorovaikutustaidoista siitä, että miten jotenkin ihmissuhteissa voisi pärjätä paremmin, koska ne nyt totta kai on lapsettomuuteen liittyen aina yleensä aika kinkkisiä. Paljon on kinkkisiä tilanteita. Ja sitten puhutaan itsemyötätunnosta ja siitä, että minkälaisia tapoja ihmisillä on surra ja miten sitä omaa suruprosessia voisi jotenkin paremmin edistää, jotta sitten näitä taitoja pääsisi käyttämään semmoisella tavalla, että vaikka lapsettomuus ei nyt siihen paikkaan loppuisi, niin kuitenkin, että sen kanssa sitten kasvaisi ehkä luottamus siihen, että pärjää. Ja että tunteet voi olla vaikeita, mutta että ei olisi hätää kärsimässä. Ja sitten, että olisi jollain tavalla kuitenkin enemmän ymmärrystä siitä, että mitä itsessä tapahtuu ja mihin voi vaikuttaa, kun tuntuu siltä, että ei voi vaikuttaa oikein mihinkään. Ja sitten näitä käydään vielä läpi siinä loppulivessä, että sitten voi vielä esittää kysymyksiä. Nyt on melkein oikeastaan toistettuna tämä sama, että kuuluu tosiaan nämä webinaarit tähän meidän verkkovalmennukseen. Sitten lisäksi nämä harjoitukset, eli siellä on Mirkan koostamia ihan loistavia harjoitteita liittyen näihin aiheisiin, ja lisäksi äänitteinäkin löytyy harjoitus, ja sitten löytyy tosiaan nämä live-lähetykset, eli tässä vielä ehkä vähän tällaisen yhteenvetona, mutta sitten valmennuksen fokuksesta. Joo, me on ajateltu jotenkin niin, että me keskitytään ehkä eniten kuitenkin tunteisiin, koska se oli ehkä meidän molempien ajatus, että lapsettomuudessa pahinta on ehkä kuitenkin tunteet. Kyllä. Mutta sitten, että jotta voi käsitellä tunteita, niin sitten totta kai on tärkeää myöskin, niin että puhutaan myöskin ajatuksista, mikä niiden rooli on, mikä kehotuntemusten suhde on koska ajatellaan sillä lailla, että kuitenkin sille, että ajatukset ja tunteet ja keho ne on jatkuvassa vuorovaikutuksessa keskenään. Se puhutaan totta kai niin kuin toiminnan tasollakin sille, että miten me käyttäydytään, miten me toimitaan, niin sille, että miten ne on kaikki suhteessa toisiinsa. Ja sitten myöskin niin kuin puhutaan vuorovaikutussuhteista totta kai, niin kuin, koska sillä on iso merkitys. Ja joo, mutta että, niin kuin, että ihan kaikkea. Että varmaan niin kuin, että on paljon semmoisia teemoja jotain, että mitä olisi voinut vielä ympätä, mutta sille, että joku raami tässä on ollut pakko säilyttää, niin sille, että se on nyt tämä. Kyllä. Ja vielä valmennuksen ydinviestistä. Joo, että tunteista ei pääse eroon, mä ajattelisin, että se on tämmöinen elämänmittainen matka ehkä se, että jotenkin, että pyrkii paremmin hyväksymään sitä, että mistään tunteesta ei voi päästä kokonaan eroon, mutta että sallimisen ja parempien taitojen avulla sitten kuitenkin niin kuin voi
päästä parempaan suhteeseen niiden tunteiden kanssa niin, että ne tunteet ei ajeraa, ne tunteet ei määrittele sitä, että mitä me voidaan tehdä ja millä tavalla. Ja sitten ehkä joku semmoinen myöskin, että tunnetaitojen avulla, kun jotenkin paremmin pystyy säätelemään omaa toimintaansa ja paremmin ymmärtämään, että mitä tapahtuu ja miksi, niin sitten jollain tavalla ehkä pärjää sen kriisin kanssa paremmin tai sen jotenkin pitkäaikaisen lapsettomuuskokemuksen kanssa. Ja sitten, että jos elämäntilanne muuttuu jollain tavalla helpommaksi, niin sitten kuitenkin olisi mahdollista se, että tulee jotain uusia kriisejä, niin kuin elämässä nyt tuppaa tulemaan, niin sitten pärjäisi paremmin, koska olisi oppinut semmoisen kuitenkin työkalupakin, että jotenkin, että mistä nyt sitten tässä voisi olla enemmän hyötyä, niin sitten niistä samoista asioista voi kuitenkin yleensä olla hyötyä myöhemminkin. Kyllä. Ja niin, me ollaan luotu valmennus, mitä me oltaisiin itse kaivattu silloin lapsettomuuskriisin keskellä. Et mun mielestä, mä muistan Mirka, että sä sanoit ehkä tämän lauseen ääneen, niin se on ollut itselle sellainen puhutteleva, että nämä on just niitä, kun ollaan koko reippaan tunnin aikana tässä höpötettykin ja juteltu, että niitä taitoja, mitä me oltaisiin itse tarvittu siinä hetkessä. Ja niin, kelle Mirka valmennus sopii? Kerro vielä se. Öö, no siis kaikille, jotka on kokenut tahatonta lapsettomuutta. Et mä ajattelisin, että joo, että ei nyt tarvitse olla välttämättä akuutissa kriisissä, mutta voi olla. Ja sitten, että voi olla niin, että ei ole hoidoissa tai että ei ole koskaan menossakaan. Että niin kuin, että siis ihan että kuka tahansa, jota tämä teema koskettaa. Ja joo, joo, palataan nyt. Mä mietin yhtä juttua, palataan siihen myöhemmin. Joo. Yes. Ja kurssin avulla niin ajatuksena on just se, että saa niitä työkaluja, eikö totta? Joo, kyllä. Sillä me lähdetään eteenpäin, että saisi niin kuin, tavallaan sitä semmoista niin kuin mielen rauhaa, mielen työkaluja ja niin kuin sitä, että sä opit olla lempeämpi itseäsi kohtaan. Ja nyt päästään siihen itse juttuun, että mikä mun mielestä on tavallaan tässä se, mitä haluan nostaa esiin, että tämä on niin mieletön tietopaketti, että tällaista ei ole missään muualla. Ja koska me ollaan ensimmäistä kertaa asialla, sillä tavalla ensimmäistä kertaa, Mirkallahan nyt on niin kuin kohta lähes 20 vuotta niin kuin tätä niin kuin asiakastyökokemusta ja muuta, mutta ensimmäistä kertaa me ollaan koostettu tämä niin kuin tällaiseen niin kuin pakettiin ja vedetään koko homma läpi, niin nyt ainutkertainen tilaisuus on saada tämä kurssi tähän 189 € hintaan, koska sen normaali hinta on 270. Ja näähän jää nämä materiaalit käyttöön 6 kuukauden ajalle sitten sen kurssin ensimmäisestä päivästä alkaen. Eli ne on myös sellaisia, mihin sä voit palata ja niistä Mirkan koulutuksista tulee nauhoitteet, eli niin sinne voi palata, ne harjoitteet jää sulle. Eli tavallaan sä voit myös vahvistaa sitä kaikkea, mitä sä siinä kurssin aikana opit. Ja sen lisäksi me ollaan luvattu tällainen bonusharjoitus 50 nopeimmalle, jotka tänne kurssiin paikan itsellensä varaa. Kurssipaikkoja on rajoitetusti saatavilla juuri sen takia, että halutaan pitää se kuitenkin tietyllä tavalla intiiminä. Ja tämä on tämmöinen niin kuin harjoitus, minkä sä tulet saamaan sitten ennen kurssin alkua. Ja tämä on myös niin kuin Mirkan luoma harjoitus. Ja mä voin luvata, että kaikki, jotka tämän webinaarin kuuntelee, niin saa tämän harjoituksen. Et jos käy niin, että sä jäät nyt ihan niin kuin siihen rannalle tavallaan, että et mahdu tuohon 50 joukkoon, ja sä kuuntelet tämän webinaarin, joko näin livenä tai sitten nauhoitteena, niin laita mulle viestiä joko tuonne sähköpostiin info@kierronverrantoivoa.fi tai somessa, että sä oot ostanut kurssin, ja jos ei sulle ala tätä harjoitusta kuulumaan niin kuin ennen kurssin aloitusta, niin mä lupaan, että kaikki webinaarin kuulleet sen harjoituksen saa, vaikka jäisit tosiaan ihan tuohon rajalle. Ja näin sä varaat sen paikan, eli no nyt tuossa lukee, että löydät linkin chatista, mutta löydät sen meidän molempien somesta, sen linkin, mistä sä pääset tuonne verkkokurssin myyntisivulle. Sieltä painetaan vain osta tai paikka kurssille tästä, täytät tiedot sinne, kurssimaksun voi maksaa pankki- tai luottokortilla, ja tämä kurssi alusta avautuu sitten 17.3., eli sen viikon maanantaina, kun ensimmäinen live-koulutus on sitten torstaina 23. Ja
tosiaan se bonusharjoitus 50 nopeimmalle, eli saman tien voi vaikka tästä lähteä shoppailemaan sen kurssin, mutta toki sen linkin tosiaan saat sitten meidän molempien somesta esimerkiksi löytyy. Ja tästä on mahdollista esittää kysymyksiä, jos haluat kysyä jotakin. Ja chattiin voi kirjoittaa, taikka mikin voi totta kai myös aukasta. Ja sitten meillä on myös muutamia yleisimmin kysyttyjä kysymyksiä, mihin voidaan tässä lopuksi vastailla. Ja mä lupaan toimia tässä vähän niin kuin tällaisena hostina, eli jos sä haluat kirjoittaa vaikka tuonne chattiin sun kysymyksen, niin voit kirjoittaa ja mä voin kysyä sen sitten Mirkalta. Ja samalla kun sä kirjoitat, niin mä voin jo klikata tästä ensimmäisen sellaisen kysymyksen, minkä mä tiedän, että mä olen saatu muuta kautta, niin Mirka voi sitten vastailla vielä näihin kysymyksiin tähän lopuksi. Joo, vastaanko heti? Vastaa heti, eli ensimmäinen kysymys on tämmöinen, kun pitääkö minun osallistua kaikkiin live-koulutuksiin? No jos ei pääse osallistumaan siihen ajankohtaan, milloin livenä pidetään, niin niistä tulee nauhoitteet totta kai kaikista, eli siitä voi katsoa myöhemmin, mutta toki se nyt olisi niin kuin suotavaa, että sitten niin kuin, että yrittäisi pysyä mukana siinä matkassa, että niin kuin sen viikon aikana katsoisi sit kuitenkin sen nauhoitteen, koska tässä on kuitenkin ehkä vähän semmoista asiaa, että, niin kuin, että mikä pohjaa aiemmalle. Eli että, niin kuin, että silleen, että tämä on vähän semmoinen kuitenkin niin kuin tiiliseinä, mitä rakennetaan, eli että pohja niin sitten ymmärtää paremmin ehkä sitä seuraavakin asiaa, mitä käsitellään. Mutta ei ole pakko aina ehtiä livenä. Se oli juurikin näin, ja vahingossa täältä klikkasin jo seuraavan, että mitä jos en ole hyvä käsittelemään tunteitani? Mm, no, mä ajattelisin, että ei edellytetä mitään niin kuin tietynlaisia tunnetaitoja, että koska niin kuin tässä nyt periaatteessa kuitenkin, niin kuin, että tässä käydään aika paljon läpi semmoista niin kuin ihan perustunnetietouttakin, niin kuin, koska eihän sitä nyt edelleenkään opeteta missään koulussa, ja tämän hetken aikuiset ei nyt varmaan ole hirveästi saanut kuitenkaan, niin kuin, no jos nykyään opetetaankin koulussa lapsille, niin silloin ei ainakaan, kun olemme olleet nuoria, niin ei ole opetettu, niin että käydään vähän niin kuin semmoisia aika perusasioita läpi, ja sille, että okei, että jos jollain on niin kuin äärimmäisen, että jos on tosi vaikeita tunnesäätelyn ongelmia, niin sille, että totta kai niin kuin, tämä ei korvaa mitään semmoista niin kuin kenenkään psykiatrista hoitoa. Mutta Kyllä. sille, että mä ajattelin, että aika monella meillä on kuitenkin ehkä semmoinen ajatus, että ei ole kovin hyvä tunteidensa kanssa, mutta sitten kun siihen otetaan se taitonäkökulma, että ne on pääosin kuitenkin niin kuin taitoja, mitä voi harjoitella, kunhan vaan tietää, että mistä olisi hyötyä ja semmoinen joku konkreettinen selitys, että niin kuin miten nämä hommat toimii, niin sille, että useimmat kuitenkin niin kuin saa aika nopeasti kiinni siitä, että miten voi edistää sitä omaa tilannetta. Kyllä. No sitten tämmöinen, että kuinka kauan kurssi kestää? No se on juurikin se 7 viikkoa. Se oli nopea. Millaisia harjoituksia kurssilla on? Kurssilla on, siellä on jokunen niin kuin äänite, liittyen muun muassa myötätuntoon ja sitten semmoiseen niin kuin turvallisemman tilan itselleen luomisesta ja sitten on jonkun verran kirjallisia kysymyksiä, mitä voi itsellensä kirjoittaa vastauksia, pohdintatehtäviä, sitten jokunen ehkä artikkeli vielä, että jotain, että mitä mä oon kirjoittanut aikaisemmin, niin sen tyyppisiä, mutta semmoisia, että mitä voi niinku itsekseen tehdä, tai sitten, että voi siellä kurssialustalla voi muiden kanssa ehkä just niinku keskustella jostakin. Vähän ehkä semmoista niin kuin myöskin näkökulman vaihtamiseen liittyvää taitoa jotenkin, että pystyisi näkemään sen tilanteensa jotenkin vähän erilaisesta näkökulmasta. Mä en itse ole kauhean hyvä itse kirjoittamaan vastauksia, että jos mä luen jotain niin kuin self-help-kirjaa, niin mä en ehkä itse hirveästi niin kuin kirjoittele kauhean systemaattisesti, mutta sitten mä enemmän niin kuin pohdin mielessäni. Niin mä ajattelin, että aika paljon semmoista, että voi tehdä kummin vaan. Kyllä. No sitten, voinko jakaa omia kokemuksiani kurssin aikana? Joo, siellä kurssialustalla, niin siellä keskustelupalstalla voi kertoilla ja sitten, että tietysti voi niin kuin ehkä mä ajattelin, että kyllä tässä on varmaan niin kuin näiden webinaarienkin aikana on kuitenkin se chatti käytössä. Joo, mutta että mä ajattelisin, että niin kuin ehkä, että voi, mutta että sille, että fokus toivotaan, että on siinä niin kuin jotenkin niin kuin mielen ja sen oman psyykkisen kokemuksen käsittelyssä. Että jotenkin, että me ei hirveästi varmaan pystytä menemään siihen, että jotenkin, että miten ihmisten hoidot etenee tai niin kuin niiden jotenkaan hoitokäytänteiden vertailua tai mitään sellaista, mutta että, niin kuin, että kunhan se nyt jotenkin niin kuin liippaa tätä niin kuin psykologista puolta, niin juu.
Kyllä. No sitten, voinko osallistua kurssille, vaikka kokemuksestani olisi jo vuosia aikaa? Joo, jos yhtään käy mielessä, että niin kuin tämä olisi edelleenkin kuitenkin semmoinen teema, että mitä haluaisi jollain tavalla ehkä niin kuin ymmärtää paremmin tai saada jotain uusia näkökulmia tai taitoja, niin, niin, niin että totta kai, että ei tämä ole mitenkään Kyllä. aikarajallinen kokemus. Kyllä, että nämä on niin kuin jotenkin mä koen, että ne on niin sellaisia yleismaailmallisia taitoja myös, mikä auttaa niin kuin paljon muussakin elämässä, mitä tulee sitten myöhemmin vastaan ne kaikki taidot, millä sä voit itseäsi lempeämmin ymmärtää. Mm. No voinko osallistua kurssille puolison kanssa? Joo, Joo, siis mä ajattelin, että kyllähän tässä on varmaan paljon semmoista, tai ainakin mun kokemus on aikaisemmin, mitä mä oon pitänyt webinaareja, niin sille, että osa kuitenkin saattaa niin kuin puolison kanssa kuunnella, ja sitten saatetaan, niin kuin, että saattaa jälkikäteen puhua jostakin pointista, ja että saattaa jopa ymmärtää toista paremmin, kun kuulee jonkun semmoisen näkökulman, tai niin joo, että okei, että sä koet noin, ja nyt sitä oli selitetty, kolmas ihminen selittää jotakin kokemusta, niin saattaa ehkä ymmärtää paremmin, että, niin kuin, että miten kumppani kokee, tai että miten jossain tilanteessa voisi olla järkevää sitten toimia niin kyllä ehdottomasti. Kyllä, ja lapsettomuus on usein parisuhteen yksi ensimmäisiä niin kuin järkyttäviä isoja kriisejä, että niin kuin voi antaa justiin niitä tärkeitä taitoja siihen. Mutta siinä oli kaikki kysymykset tältä illalta. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää jokaista, joka on tullut kuuntelemaan tätä webinaaria. Hurjan iso kiitos myös Mirka sulle kaikesta sun osaamisesta. Ja me laitetaan tämän jälkeen vielä nauhoitteet tästä webinaarista tulemaan sähköpostitse, eli voit kurkkaa tätä uudestaan, jos haluat. Ja sitten laitetaan myös linkit sitten tämän verkkovalmennuksen ostamiseen. Ja jos käy niin tosiaan, ettei mahdu siihen 50 bonusharjoitteen saajaksi, niin kiitoksiksi siitä, että olet osallistunut tähän webinaariin, niin mä lupaan, että me laitetaan sulle myös sit se harjoite, joten voit laittaa mulle vielä sinne sähköpostiin vastata tai meille siihen sähköpostiin vastata, että et on ostanut kurssin ja olin webinaarissa, niin sitten mä tiedän laittaa sitten harjoitteet myös sulle. Oikein mukavaa illan jatkoa kaikille ja kiitos vielä ja kiitos Mirkalle. Kiitos itsellesi ja kaikille läsnä olleille. Moikka! Kiitoksia. Moikka kaikille.